I mean, prova granata. Sain. Niitten kivillä on. Oi vittu, aan puolella. Aan puolelta tulee läpi. Hyvä. Oli hämmä. Kyllä. We lost that fight, but it's not over. Epäs tuli yllätyksenä vähän mulle. Mm. Mä en... Mä kerännyt ensin pikkukopille, kun... Switching sides! Search and destroy! Tavat lujaa. Tulevat lujaa. Defend the objective! Sillalle yksi, sillalle yksi. Voi vittu ku angreen. Kaks lähti niitä respawnista keskelle. Vittu nörttiko. We lost that fight, but it's not over. Rupesin just kahtomaan. Minä yritin, mutta joo. Tulevat lujaa. Mm. Search and destroy. Sitten tietone A-puolelle kanssa. Destroy the objective. Vansot alla, ihan vansot. Kuka laittoi eksun päällä? Minä, multa lähti trooppa pois. Pikatkaa sieltä altas nipulla tai jollain. Toinen vahtii vaikka koppia tai jollain. Voi tulla. Aalla ei näy. Ai vittu, tulee ihan rappusia pikkukupia. We lost that fight. But it's not over. Mitä tehdä? Mm. Kokeillaanko jotain? Aapus. Kaikki vaan. Search and destroy. Tänne tulee se. Laitetaan nyt siellä vastaan, nyt vaan kutun tarkkaan. Defend the objective. Nopeet call-outit, jos jostain tulee. Jungle, jungle! Maahan, maahan! Nimi. Tain. Tain. Tilta. Ei näy sillalla tällä, tuli varmaan keskellä. Joo. B:n puoli on ihan tyhjä. Siis kuka ei katso sitä. Sain. Meidän respas. Vansot, vansot tuolla rekalla. Meni sinne B:n nurkkaan. Great job. Get ready for the next round. Asi oli viimeinen. Vittu, muistakaa kertoa noinkin monta hommista. Switching sides. Kääntyy.
Search and destroy. No, no. Destroy the objective. On perä. Elämme, elämme. Mennään perä. Ei mennä tuolta, mennään junglesta. Let's go. Takaa, sillalla. Vantus, ja herätä toinen. Voi vituun puu. Oliko se tulla perään? Ai. Halftime. Search and destroy. Kyllä. Defend the objective. Sillalle meni yksi. Silta yksi. Oi hyvä jumala, alle tulee pommi. Pommilla on yksi. Hyvä, niitten respan perällä on yksi. One shot, aalo jossain siinä rekantilla. Varo on niitten respan perällä. Hyvä, ehkä mun selkeä. Keskelle meni hyvä. Ois. Lisää. Niitten respan perään. Lähtikö aalo? Hei, mitä tapahtuu? Vittu, kun lähtis. Mitä? Hei, mitä täällä tapahtuu? Get ready for the next round. Hyvä. Vittu ku pääsik. Switching sides. Nyt jota. Search and destroy. Destroy the objective. Mulla on... Mä otan pikkukopi. Nörtin päätä taistella maa. No hiljaa. Nörtin sivulla on yksi. Sai. Teet omissa päin. Nörtin A:n perällä on yksi. Niitten respan kiveen takaan. Niitten respan... Joku A alas. Mä voin mennä. Saatko ruupi yhden siitä? Missä ne Ai, rekan perä. Vittu, se ampui jo ennen kuin se tuli.
Switching sides. Kyllä me defu saadaan tuolla normilla, mutta plantille kehitetään jotain sitten vaikka jungle. Search and destroy. Defend the objective. Menevät aal. Vittu. Pään katsotaan. Vittu keskeltä. Ai. Moro. Nothing more we can do here, Sentinel.